Hippi meininki. En mäkään. Mä kuvan oma bemarilla. Eikö kuvan? Mersu, ei Mersu. V12. Moro! Moi, kato kun mä en oo koskaan tossa kuvassa, kun mä aina itse kuvaan. Mitä Anu? Mitä mitään. Risto-Matin kanssa menee tosi hyvin ja... Hello! Missä Risto-Matti on ihana mies. Missä meidän Risto on? No se on nyt vaikka vähän kadoksessa, tai mä olen. Risto on tuolla grillillä. Niin. Sitä Mersua, kun No hän kuvaa sitä. Ei kumpinpa mä...